Hirvee. Hampaaton läski on nyt maistamassa täällä Wild from Arctic hillanvaahtokarkkeja. No niin, nämä on taas näitä 9,5 euroa maksanut pieni paketti, että tuolla hinnalla näissä on ainoastaan odotusarvo yleensä liian korkealla, että no, otetaan sieltä marssimälli esiin ja siltä se näyttää. Hyvin tämmönen mitään sanomaton tuoksahdus. Kokeillaanpa sen maku. Tässä on hyvin mieto kyllä tämä maku, joka pitäisi olla hillaa 32%. Nyt sitä vähän rupeaa tulemaan. Joo, on tässä vähän enemmän makua kuin siinä karpolojutussa. Joo, kyllä se nyt. Vähän sen tulee makua. Mutta enemmänkin kyllä saisi olla. No, kyllä tämä tämmössä ihan semi-okota on. Se annetaan tälle tämmönen puoliväliarvosana, eli 2,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervelistä, otetaan pieni vitalisnövä. Tekipäs hyp. Noin. Mukavaa päivää kaikille. Se on moro.